Spetsa tiputtaa alas, sieltä tulee Hintz. Lähtee vielä 4 vastaan kulmaa. Kiekko karkaa. Löytyy second effort. Laittaa toiseen kulmaan. Spetsa lähtee karvaan. Ottaa laitakahina, antaa pointille ja Hintz laittaa längistää. Sieltä nousee kädet ylös ja Spetsan 900 piste ja Hintzin ensimmäinen maali. Se on hienoa. Hintzin roopitossa terve. NHL-kausi alkaa kohta. Hyppää kyytiin ja katsomaan mun parasta lätkää Elisa Vihreä Viaplaysta.